Tässä Tosiuutisten sähkeuutiset. Tieto paikallisten naisten juhlista levisi Facebookissa ja sen seurauksena paikalle saapui useita poliisipartioita. Juhlien emäntä Tiina Haavikko kommentoi tapahtunutta. Se oli tosi pelottavaa. Siinä kesken meidän illanvieton niin ovikello soi ja sisään ryntää joukko paikallisia poliiseja. Vissiin oli kuullut jostain Facebookista tai jotakin. Poliisista hyvää iltaa. Vartio 426 tarkistan huoneen. On ihan paska elämä. Mä tajun sinulle hyvän elämän. Kling. Katso, taikoja elämässä sattuu. Niin se ei ainakaan auttanut sitä asiaa, että sitten soitettiin poliisille ja sitten niitä tuli koko ajan vaan lisää. Ja sitten se tuho vasta niin kuin alkoikin. Meillä on haastattelussa kuitenkin yksi poliisi, joka ilmaantui paikalle kommentoimaan tapausta. Mistä kaikki sai alkunsa? En mä tiedä. Kaverit pyysi vuoron jälkeen käymään ja siitä lähti. Asian tutkimukset ovat vielä kesken ja tulevat jatkumaan niin pitkään, että kansa unohtaa tapauksen, kommentoi poliisiylitarkastaja Hannu Huuhkaja.